Okei. Hyvät naiset ja herrat, tehdään pieni tämmönen voiceover. Laitan tästä valikosta pelaamaan tosta. Niin, leveli 60, ja mä näytän teille vähän kuinka valkoinen saadaan tämmöisellä solidifysiikalla voiceoveri pelaan, niin mustan päälle lähes mistä tahansa, niin kuin ajan tässä pyörittelee illan päätteeksi, nytkin viimeisellä silmillä tehdään tämmöinen pieni voiceover, pannaan peli päälle, ei lyödä helpoita punaista, vaan lähdetään lyömään heti tuota vaikeampaa punaista, pyörittää pöydän niin kuin salmiakkina mustan päälle, eli isoin arvoisimman värin päälle, vasenta sivukierrettä, pitäisi mennä niin kuin, kyllä. Eli jos se näyttää meille replay, nyt tästä mä samalla yritän pelata, ja mulla on aika pitkä snookeri. Löytyy 156 break, eli vasenta sivukiertä, sen tulee vahva sivupounsa, ja sitten ottaa sivun vallista. Riippuu toki punaisen ja valkoisen leikkuusta, mutta sieltä mustan päälle niin, ettei törmätä pikkuväreihin. No koitan lyödä sellaisia rentoja, löysiä lyöntejä, vähän teen mitään millin tarkkaa päällevetopeliä, mitä voisin kyllä myöskin harjoittaa, mutta sellaisia vähän vaikeampia päällevetoja mustalle, eli koitan kiertää toinen heti perään oikeaa yläsivukierrettä. Ja yläväreistä vältetään väriosumat ja mustan päälle, jos vauhti vaan riittää, näyttää riittävän ihan okosti. Tässä on ihan solidi fysiikka, vastaa oikean snookeripöydän fysiikkaa, niin kuin näitä replaystä, niin siihen pahdan yläkierrättä ja oikeita sivujengaa niin, että se välttää noihin pikkuväreihin osumisen, koska mustalle pelataan kaikki niin kuin aina pelaa mustalle. Ja lyön tämmöisiä rentoja, mä en lähde mitään viilattua. Viilattua mustan peliä, mutta löytyy tästä siis muutamia samalla kun selostan. Yleensä moni ajo on päällä, että mä en tarvi mitään keskittymistä erikseen näihin lyöntisarjoihin, että yleensä teen viittää asiaa samalla kun pelaan näitä, milloin kuuntelen jotenkin, no suurin piirtein teen kolmea asiaa parhaimmillaan, kun pelaan näitä maksimeita. Mulla en muista kuinka monta maksimia mun putkeen pystynyt vetämään tässä leveli 60 pelissä, varmaan 12. Eli mulla on erittäin, niin kuin sanotaan nyt näin, että ymmärrän pelin. Pelin juonen löytyy sieltä muutamia suoria screen captureita, missä mä teen niitä maksimeita putkeen aika vaikeillakin radoilla, sillä vähän puutteellisemmalla mailan fysiikalla. Se on nyt vähän pikkusen parempi fysiikka, kun on silloin tällöin ehtinyt illan päätteeksi pelaamaan jotakin pelejä. Mutta lähes aina pelaan mustaa ja maksimia, kun teen näitä harjoitus, näitä tehtäväratoja, tämmöisiä, missä on tää täski, että yritetään saada mahdollisimman iso breikki, niin aina maksimia paukuttelen toinen toisensa perään. Vähän riippuu, jos mä lähden kokeilemaan sitä jotakin muuta fiilistelylyöntejä. Okei, yli keskeen nyt, tosta ei jäänyt mustan päälle, kun löin tässä erittäessä. Kyllä meni. Katsokaa nyt sieltä. Nämä yli keskeen lyönnit rupeaa olemaan niin kuin aika hyvin hansikkaassa. Ja tää vastaa täysin oikean snookerpöydän fysiikkaan, joka ymmärtää pelistä yhtään mitään, niin näkee sen kyllä heti, kun pelejä kierteet puree. Eli tässä tämä tietty Snooker Stars-peli on ihan omaa luokkaansa. Siinä toimii niinku kierteet ja kierteiden niin sanotusti, kuinka ne puree sitten viiveellä, niin se on aika tärkeää, että se pitää olla ja se pallojen massa kaikki toimii. Ne bonuset juuri niin kuin pitääkin sitten, kun mailaan saadaan vaan riittävästi niitä ominaisuuksia ansaittua pelin ansaintalogiikan mukaan. Mä kuuntelen muuten musiikkia tässä samalla täysillä. Toivottavasti, kun tää tulee koneella tai musiikkia, mä selostan mikrofonia ja kännykällä pelaan. Tää tulee niin kuin niin, siis mä selostan niin hyvä kuin mä itsekään seuraan tätä peliä, kun mä pelaan. Nää tulee niin tavallaan auto niin kruisella, niin kuin Long Darkissakin ollaan puhuttu, kun ollaan vedetty sieltä kohti 1000 mennä, niin tuolla striimitauolla niistä. Palataan niihin myöhemmin, mutta tässä nyt tämmönen pieni välitäyte vietän Roslaity-kanavalle, mutta mä en välttämättä itse edes seuraa omaa lyöntisarjaa, niin se tulee niin sieltä tavallaan on sitä omasta snooker-aivoista, niin se on vaan semmoista rentoutumista. Niin. Ja nyt entä lyöntisarjoja, ja mä katson, missä mä niin kuin meen tässä lyöntisarjassa. Se on ihan oikeasti mun pää toimii sillä lailla, kun on, mä en oikein tiedä siis. Ensinnäkään mulla ei mene näihin lyönteihin aikaa, siis ei, mä en pelaa nyt todellakaan täysillä, mun tämän radan enkka vissiin on 1.40, en ole erittäin ikinä kello vasta tämän radalla vetää, mutta niin kun puhun tarvittaessa nopeasti, niin voisin vetää tämän 1.30 radan, niin kun vetän Roslaity-kolmalta löytyy video, missä mä vedän tämän 1.30 maksimin siinä yhtä helpon radalla kuin tämä, ehkä se on vähän helpompi kuin tämä, mutta siinä vedän niin kuin 1.30 muistaakseni, joku 1.30 jotakin se oli, maksimi siis, ja ihan niin kuin suurin piirtein yhdellä yrittämällä. Se oli yhdellä yrittämisellä, juu, koska se oli vaan semmoinen täyte videoita, niin kuin Roskaattikanavalla tehdään. Pääkanava, Mahonkiveri-kanava, niin se on tauolla. Kiitos sen, että oli mun pelikanavakin on, niin sielläkin oli kaikki mainosominaisuudet päällä, niin siellä oli se meni vaan se accountti-probleema, semmoinen poikkeuksellinen accountti-probleema, eli se oli vähän erilainen, mikä normaali kanavan puhelinvarmenteen nollaus, ja näin se ei ole mikään semmoinen, vaan se oli joku outo semmoinen, että se YouTube ei suostu laittamaan siihen mitään, palautuskoodi homma tai palautusta, se ei, niin kuin, no ei mennä siihen tässä nyt, mutta
Artepassa nyt kokeillaan tämmöstä. Joo, otetaan pieni alusava mustaa ja tässä samalla itsekin tulee tässä. Tässä on se kohta, kun mä yhtäkään havahduin, kun päivä on tosi pitkällä jo. Missä mä menen tässä omassa lyöntisarjassa. Ja ihan oikeasti tässä pelaan, kun tää on niin kuin mä, te tiedätte, mä vedän long dark game tahansa, niin se suu käy. Ja mä saatan puhua ihan muista asioista ja vedän sitten hävittää tai millä vaan. Tää ei tee mitään flexaamista, mutta niin se mun pää on erilainen hyvässä ja pahassa, niin tässä on periaatteessa jo niin kuin niin sanotusti terminologisesti iltalääkkeet koneessa. Kokeillaan tämmöistä vähän erikoisempaa. Kokeillaan saattaa sivuvalliin punaisen alapuolelle tää valkoinen löytyy musta keskelle, niin yritän sitten vähän vaikeampaa, sitten sen jälkeen vaikeampaa mustalle päälle vetoa punaiselta. Vaan vasenta sivu kierrettä, varmaan riittää pikkusen, jos lyödään pienellä forsalla. Niin... joo, se olisi voinut pompata vähän enemmän, joo. Nyt kokeillaan alakierteellä niin, että se ottaisi ehkä pienet nakit jopa mustaan. Kokeillaan saada pienet nakit. Mä en ole ihan varma, että se mainos on päivittynyt fysiikka, saadaan, mutta pienellä alakierteellä tiopallin kautta osuman mustaan. Pieni hipasun mustaan voisi tulla kuulemma alakierrettä, ja forssi voisi... Ei, kun ei se napannut kiinni, ei se napannut ihan kiinni, mutta ei se mitään, ei se mitään. Nyt mä vedän vähän niin kuin, voisi keskittyä edes sillä lailla, että seuraa sitten peliä, missä mennään, mutta joo. Ihan ei hyvästä tuosta mustaan, koska tässä justiin päivittynyt mailan ominaisuudet, kun pelasin jotakin rahanarvoisia pelejä, niin sain mailaan taas parempia komponentteja, ja se muuttuu koko ajan ton mailan fysiikka, niin sekin. Tää on ihan sivutoiminen homma, tää kännykkäpeli, mutta niin. Mulla on siis 156 breikki tehtynä pelitilanteessa. Pelitilanteessa, joku sanoi, että ei suhkeisen mahdollista saada muuta kuin jossakin Arabien Golden Ball, tämmöisessä lisäpeliin lisätyssä pallo ominaisuudessa, niin 147 on isompaa, paitsi niin kuin pre-ballissa 155 tietenkin, mutta mun on 156, se on pelin oma bugi, mutta se on 105, se olisi ollut 156 monen pelitilanteessa, 66,6 euron arvoisessa pelissä. Se on ihan pelitilanteessa, ei ole mikään harjoituspeli. Niitä satkujahan mulla on, siis mä teen, monesti on tehnyt niitä toista 10 putkeen, niin kuin itsekseen vetelen ja kuuntelen podcastia tai jotakin, miten teen samalla kahta asiaa. Elikkä tässä ei ole nytkään... Niin hei, niin kato, hei muuten breikki etenee tässä koko ajan taas, muuten maksimia kohti. Sitten on semmosia niin sanottuja ihan heikkoja hetkiä, kun on oikeesti tosi väsynyt ja päivä on valottu kuin 50 tuntia putkeen, niin sitten haluaa vetää niin kuin kruisella, niin silloin voi olla, että rupeaa tulee pieniä virheitäkin hyvällä säkällä, että ihminen se minäkin vaan olen. Niin, niin. Oho, tää jäi vähän ylös, ei se haittaa mitään. Se menee musta täältä kyllä ihan nätisti täältäkin. No maksimi tulee! Kokeillaan se nyt vielä ihan täysillä, että musta tosta ihan näin vaikka ilman hyvimpää tähtää. Siitä vaan täysillä. Menee kyllä, menee sinne 147. Mutta katsotaan tätä replaytä, niin vähän aloitin teille tämän päällevetoja. 3 minuuttiin sillä, ettei lasketa pallojen välissä sitä ajanottoa. Niin 3 minuuttiin maksimi tässä selittäisi. Mutta niin, niin. Sivu, vasenta sivukiertä, kattokaa nyt, kun se ottaa sieltä sivusta vähän lisää vauhtia palloon. Jos semmoinen yläkierteen, se olisi törmännyt todennäköisesti keltaiseen, kun se olisi nähtänyt vähän niin kuin kulopussien vierettä, mutta juurikin tuossa kulmasta suhteessa punaiseen se nappaa sen noin. Haluatko tämän puhua vähän hitaammin? Puhua vähän hitaamminkin tarvittaa Essa, voin puhua vähän hitaamminkin. Ja sieltä oikeaa yläsivukiertä, kuten sanoin. Ja mailassa olisi ollut enemmän vielä forcea niin, ja pitoa tuossa kitkassa, niin se ei ole ihan täys setupi mailla toi. Se on vielä kesken eräinen, mutta jo riittävän hyvä tohon, että tavallaan se ero on, rupeaa olemaan noissa se, että kuinka kovaa se pelaaja. Mä kuuntelen muuten musiikkia ihan täysillä, mutta mulla on tuossa tota, niin, OPS toi inputti niin, että se ottaa tuon pelikuvan ja sitten se ei pitäisi ottaa musiikkia. Ei kun anteeksi, joo, ei kun se tulee, pitäisi tulla muuten, niin kun tulee puhelimen lähde tulee eri kaistalle ja toi tulee vielä eri kaistalle toi musiikki. Nyt se pitäisi periaatteessa tulla, jos mä käppyröitä on uskominen, niin musiikki ei tule ollenkaan, kun se tulee tuota erikseen vielä mulle kuulokkeisiin. Niin, kyllä, se ei pitäisi musiikkia tulla, jos se striimiin ollenkaan. En anteeksi striimiin kuin tähän tallenteeseen, mutta tää tallennetaan niin kuin yhdellä purkkiin tää ääni ja nää. Maksimi, se on maksimi siitä nyt sillä lailla, että halusin tarkoitus lyödä vähän semmoisia valkoisen kuljetuksia, että valkoinen niin sanotusti lyödään musta, niin tuossakin musta lyödään yli keskeen tuosta väkisin, että vähän niin kuin väkisin musta pussiin ja väkisin mustan päälle vähän sillä ideologialla. Elikkä niin kuin, niin, se oli tämän videon aihe, mä vedin niin extemporeen tämän nauhoituksen nyt päälle ja mä en ole ihan varma saanko tästä näillä silmillä vedettyä tämmöisellä asenteella maksimiin, kun mä vedän aika vaikeita päällevetoja, niin kyllä, näköjään meni aika helposti. Jos mä haluaisin vetää semmoisia niin varmisteltuja päällevetoja, niin 10-20 putkeen aina, jos mä vaan haluan. Melkein rata kuin rata. Multahan löytyy siis nimenomaan sitä vaikeimmilta radoilta löytyy semmoisia pelitilanteita, missä mä vedän niin tosi paljon vaikeimman radalla putkeen. Ja se oli vaan niin kaksi peliä, mä tallensinkin vaan. Jos mä olisin vetänyt 3, mä olisin varmaan vetänyt 3, mutta ne oli huomattavasti vaikeampia radoja kuin tää. Mutta jokainen voi kokeilla, onko se niin helppoa, että ei todellakaan ole. Ja varsinkaan sitten pelitilanteessa 156. Ja sitten pitää vielä muistaa, että mä en ole mikään snookerin ammattilainen, vaan tämä on yksi monista, mitä mä osaan. Eikä mitään flexausta, vaan semmoinen, että nice to know. Mulla on aika laaja repertuari, mitä mä nyt osaan. Mutta niin,
Näiden videon aihe piti olla siis se, että mä en päässyt niitä asiaankaan niinku vielä siinä, että kun mä oon ihmetellyt, kun nämä ammattilaiset pelaa näitä, kun on tarjolla nykyään ollut näitä näissä tietyissä, kun nämä yrittää vähän niin kuin hyvässä signaloida tätä, tai saada sitä kulttuuria ilmeisesti nämä, kun kaikkien aika rahakkaita boxing-matseja on tuolla tietyissä maissa nyt ollut, ja snooker-turnauksessa, missä on se golden ball, eli siihen on 20 pisteen arvoinen pallo lisätty siihen, niin ei niissäkään ole sitten kumminkaan mitkään salivanit ja nää, niin ei ole sitten saanut tehtyä sitä maksimia, kun sanoin, että jos on vaan riittävän kova panos, niin hän teki sitä kuinka paljon, mutta ei se ihan noinkaan mennyt. Ja joo, onhan se oikealla pöydällä, sitten ei ole niin kuin apuviivan nysääkään, vaikka tuossa nysät, mutta siinä on kumminkin se visualisointi, että sä voit sahata. Tässähän se sahaaminen ei onnistu leukaa pitkin, niin kuin nenävartta pitkin, niin kuin oikealla pöydällä, koska tota, niin se on kumminkin kännykän ruudulta pelataan, että se on taas sen takia, että on haastavampi. Että kyllä mä väitän aika hyvä tässä olevan, että ihan pinta kaasulla paukuttelee maksimeita nykyään, että mä oon tässä. Mä oon pelannut niitä raskaimman sarjan pelejä, mitä mä oon aina välillä pelaa. Mä harvoin niitä jaksaa vaan pelata ketään vastaan, kun mä oon aika introvertti kaveri, että mä en dikkaa pelata siis muuten muita vastaan. Että varsinkaan niitä vähänkään, ei mä oikein dikkaa. Mä dikkaan aina omia ajatuksia pyöritellä ja kuunnella jotakin, että vaan sitä fysiikkaa, niin kuin, jotakin tämmöistä fysiikan, niin kuin, että aivoilla jotenkin räknäämistä sen samalla, kun ei riitä yleensä yksi asia vaan. Ja se ei ole mikään semmoinen, että ei saa, no tässäkin nähdään, että selittäessä, niin jätään oikeasti voiceoveri. Mä voin, oon mä teidän livessäkin, muistaakseni 29 tunnin livesi aikana näytin tietokoneella, kun vein tätä samaa peliä, että olin pannut semmoisen emulaattorin, että pystyin vetämään niin kuin koneella tätä kännykkäpeliä, tähän kännykkäpeli. Ja kännykällä mä pelaan nyt, vai sehän nyt on replay-osa, mutta niin, otan tuohon nyt toi matto päälle. Ei kun matto päälle, kun otetaan, ei pannakaan, voidaan katsotaan, voi kokeillaan vielä toinen, kokeillaan vetää vähän helpommin, pitää toinen suora tässä, saanko toinen maksii perään. Kokeillaan vetää nyt vähän sillain. Ettei lähteä niin hulluimpia palloja. Kokeillaan suoraan tähän toinen maksimin perään. Ei pannakaan, koska niin. Mä otan seniten tuohon vielä perään. Kokeillaan, vedetäänkö tuohon kaksi maksimia vai? Jos mä kokeilin tässä johonkin loppuun vähän se exhibition shotteja tehdä tuohon noin. Vaikka tämä pitäisi nyt periaatteessa panna purkkiin, tämä pitäisi olla niinku semmoinen järkevän pituinen tämä video kuitenkin. Ja musiikki aivan täysiltä kuuntelen tässä, onkohan tämä. Mikähän tää artisti on, että se on niinku, mikähän toi on, emme ehkä kattoo, että pelaa tässä. Katsotaan mustan päällä pikkusen alakierto, ihan näpäys ajalla kierto, se nykäisee pikkusen valkoinen taaksepäin, ihan näpäys taakse alakierto. Noin, se napsauttaa valkoisen sopivan etäisyyden päälle mustasta, se alkaa vähän tarkempaa päällä vetopeliä vähänkään. Mä nyt pyri siihen nyt tässä videossa, vaan enemmänkin just päinvastoin vähän niinku vaikeimman kautta mustalle haluan näyttää, että sinne pääsee niin. Ja samalla kun mä nyt oitan pelata, katsotaan, niin onnistuu mun selittää tässä, kun mä pelaan koko ajan. Näin mä teen aina, ihan jotenkin jauhan ja teen, niin mä pyöritän pelaan aina itse koko ajan tässä maksimia teen, niin ei se ole mikään ongelma puhua tässä vaikka mistä asiasta, niin mä koko ajan maksimia tässä teen, sikäli mikäli jotenkin ihan rupeaa hutaloimaan. Niin. Joo, nyt se meni vähän syvälle toi valkoinen pakka, odotapas nyt. Minkähän mä löysin tosta, odotapas nyt, minkähän. No toi menisi tosta, mutta mustan päälle voi mennä vähän. Täisiköhän koittaa. Niin tuot pitäisi kiertää niin kaukaa. Mä kokeilen tosta nyt vetää pakkaa vähän työ. Katson työntöä pakan läpi tosta punainen kulmaan ja mustan päälle. Oi vittu, niin toinenkin punainen. Toinen punainen meni toiseen kulmaan. Se oli siinä. Sinne meni toinenkin punainen kulma. Kaksi punaista, kato replay. Punainen se, mitä löi ja toinen toiseen kulmaan, niin nyt ei voi tehdä maksimia enää perään, koska se ei ollut mun virhe, vaan mä löin tavallaan liian hyvän lyön, niin kaksi punaista peräkkäin. Vedän pinkki siitä sitten. Mutta joo, panan nyt vaikka matto päälle. En mä nyt sitten tämmöistä. No, panan pari punaista nyt tosta. Pitäisikö sitä nyt jotakin. No joo, en mä jatkaa, se meni jo siihen, se maksi, panan vatto päälle. Mutta niin sitä mä olin sanomaan, että mä osa, oikeassakin snookerpeleissä ihmettelen, että kun mä itse aina, mun on aina sellainen asenne, että aina niin kuin all out tyyppisesti, melkein missä tahansa, niin mustaa pelaan aina, ja kyllä mä ymmärrän siis sen, että kun pelataan Crucibletakin MM-kisaa, niin pyritään varmistaa se preemin voitto, että mustan päälle pääsee käytännössä melkein mistä vaan, jos se vaan fysikaalisesti, teknisesti on mahdollista. Mutta niin kuin ammattilaiset ei riittävästi haasta aivojaan siinä, että mistä kaikkia reiteitä oikeasti pääsee, eikä se ole mikään hirveä riski, jossa vaan niin kuin kuormitat päätä siinä myös, että lyhyestä virsi kaunis tehdään tämän video nyt lyhyenä kuitenkin, että jää tähän loppusepostamaan sen pidemmän. Palaan tuohon snookereihin videoihin myöhemmin tähän roskaltikanavalle, pääkanavalle joskus sitten videoita. Tämä on vähän niin omaan talteen tämän roskaltikon salakanavalle, missä on käytännössä tullut noiden Angry Birds-videoiden kautta vähän niin kuin muita katsojia kuin Suomi-katsojia, vähän niin kuin transformoimassa tätä siihen suuntaan enemmän. Niin, tämä on tämmöistä pientä samalla semmoista transformaatiota ja salakanava, en ikinä mainita tämän nimeäkään missään. Tänne teen talteen ja joskus myöhemmin voin tätä. Tämä on ihan mullista kipu seikka. Siitä niitä kiinnostaa ja löytää ja osaa virkkorumuttaa niille. Muuten mulla ei mitään väliä. Tämä roskaisi kanava striimin tauolla nyt niin tässä muita menoja. Niin
tai ei nekään striimejä ole, vaan omia pelaajia, mutta niiltäkin ollaan tauolla. Long Dark alkaa vielä kesken, mutta mulla on suunnitelmia sitten ihan oikeinkin striimiä silmällä pitäen. Nyt pitää lopettaa päivä pitkällä. Kiitos ja hei! Kiitos ja hei! Ei mitään, kiitos ja hei!